rajata. Se kuka vapaa vastaa ei kamaa haslaa, kun media päässinä vamaa paskaa. Valtio roskaa, valtio vastaa, mä diilaan kamaa ja leijan vastaan. Hankitaan satana rillit epää, me tutkitaan mennään mut sinne ei jäädä. Vitusti rahaa vaik tilit on jäässä, kuumana luurit siksi ideat päässä. Tiputaan setelet hyvällä getossa, Venäjä linkit on maatuska mekossa. Stimpat ja peltsit mun suorissa kehossa, sormetkin liukenee hapossa veloista. Vaan silloin mies, vähemmän puhuu vaik enemmän ties. Ei riittänyt huhu, ne enemmän hies, vaik vähemmän ties. Jari ei puhu, siksi Jari on mies. Mä niinku Jari, mä niinku Jari, mä niinku Jari, mä oon vapaa niinku Jari, mä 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 niinku Jari. Aarnio kiistää rikosepäilyt jyrkästi.